Nyt on kuulkaa kovaa settiä. Tässä on museo Mikkelin asema, joka on auki vain kerran vuodessa. Mannerheimin syntymäpäivänä 4.6. Se on myöskin lippujuhlan päivä. Ja tässähän se on. Taustalla näkyy Mannerheimin salonkivaunu. Ja kohtapa tutustutaan sisälle, mitä siellä sitten näyttää. Olen yrittänyt pari kertaa käydä täällä, mutta tämä on aina kiinni. Ja sitten hoksetaan auki vain kerran vuodessa. Ja nyt sitten on kesäloman reissu ajoittu tähän samalle ajankohdalle. Ajattelin, että pitää pyörähtää Mikkelissä ja katsoa sitä, miltä vaunu näyttää sisältä oikeasti.